Pallonhallinta 6 harjoite. Yhdistää aikaisemmin opittuja taitoja. Harjoitteessa pelaajan tavoite on siirrellä palloa V-kirjaimen muotoista liikettä jalkapohjilla ja sisäsyrjillä. Syötä pallo oikean jalan sisäsyrjällä etuviistoon vasemmalle. Ota se kiinni vasemman jalan jalkapohjalla ja vedä takaisin itseäsi kohti. Syötä pallo sitten vasemmalla taas oikealle eteen ja pysäytä se oikean jalan jalkapohjalla. Vedä pallo taas itseäsi kohti ja näin olemme päässeet alkutilanteeseen, josta voimme lähteä toistamaan harjoitetta uudelleen ja uudelleen. Tärkeää harjoituksessa on hyvä rytmi. Aloita rauhallisella temmolla ja lisää vauhtia vaikeuttaaksesi harjoitusta. Sitten vain treenaamaan.